Okei, no niin, odotellaanpa pari sekuntia, että kaikki pääsee heipat heittämään tuolla chatin puolella. Tässä yhteydessä sitten voisinkin toivottaa kaikki tervetulleeksi tänne Graniten, onkohan se nyt kolmas whistleblowing-webinaari. Äänessä tällä hetkellä Pekkalan Antti, toimin tällä Granitella myynnin ja markkinoinnin piirissä. Ja jos olette aikaisemmin sattunut näihin meidän webinaareihin osallistumaan, niin olette ehkä kuulleet ääneni aiemminkin. Ja kuten otsikko kertoo, olemme tänne digitaaliseen tilaan kokoontuneet keskustelemaan whistleblowingin tilanteesta, uudesta EU-direktiivistä ja ennen kaikkea erinäisistä myyteistä ja väärinkäsityksistä, joita tähän whistleblowing-teemaan liittyy. Mutta ettei tarvitsisi ihan täällä yksinään joikaa, niin mulla on täällä vähän asiantuntijakumppaneina Tytti ja Viivi Twendalta, ja he voisivat tähän alkuun ehkä muutaman sanan kertoa siitä, mitä Twenda on ja tekee. Joo, kiitos meidänkin puolesta, että saadaan olla mukana. Twenda on ihan uunituore yritys, ja meillä on tosin onneksi jo pitkä kokemus tästä, mitä teemme. Ja tosiaan meillä on pöydällä usein erilaisia sisäisiä tutkintoja, jos organisaatiot tarvitsevat apua selvitystöissä. Sitten me tehdään muita erilaisia tarkastuksia, sisäistä tarkastusta ja erilaisia erityisiä tarkastuksia. Sitten vahinkolaskentaa erilaisissa riitatilanteissa ja sitten toki tätä whistleblowing-konsultointia, kun aihe on nyt tosi ajankohtainen. Yes. Hyvä juttu. Ja tosissaan, kun niin siinä vähän aiemmin jo sivuttiinkin, niin ehkä nyt tälleen niin kuin vielä tiivistettynä, että mitä tässä webinaarissa nyt sitten tarkoituksena olisi käsitellä. Ja taustallahan tässä on semmoinen, että kun me täällä Granitellaan järjestelmätoimittajana tämmöistä väärinkäytös, whistleblowing, ilmiantokanavaa, miksi sitä nyt haluakaan kutsua, niin tuotettu jo tuolta keväältä 2019 asti, niin tässä on matkan varrella, vaikka suhteessa tuohon EU-direktiiviin, niin matkaa on vielä jonkin verran kuljettavana, mutta joka tapauksessa tähän mennessä on tullut jonkin verran tuolta niin kuin asiakasrajapinnalta markkinoilta semmoisia tietyn tyyppisiä väittämiä ja näkökulmia, joita nyt ollaan tässä ollaan vähän niin kuin kirjattu ylös, ja kun meillä on tämmöiset osaavat asiantuntijat täällä kertomassa, niin voidaan niistä vähän niin kuin käsitellä, että missä kohtaa näissä näkemyksissä ollaan ehkä menty vähän sinne niin kuin pöpelikköön, ja missä kohtaa ollaan enemmän kartalla. Mutta ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin ihan tälleen näin niin kuin markkinointihenkisesti nyt kerrotaan vielä niille, jotka ei ehkä sattumaisin tiedä vielä, mitä Granite on, niin mitä Granite nyt sitten oikeastaan on. Ja tälleen lyhyesti pähkinänkuoressa, Granitehan vuodesta 2005 asti toiminut täysin kotimainen ohjelmistoalan yritys, joka tämmöisiä liiketoiminnan jatkuvuutta tukevia työkaluja on sitten SaaS-periaatteella tuottanut. Eli tehdään riskien hallinnan, jatkuvuuden hallinnan ja turvallisuuden kehittämiseen tarkoitettuja SaaS-työkaluja. Ja sitten muutamia verkkokoulutuksia tietosuojan ja tietoturvan osa-alueelta. Mutta siinä Graniten virret, ehkä me tässä sitten hypätään itse tuohon noihin väittämiin. Ja niistähän ensimmäisenä on tämmöinen hyvinkin runollinen että meillä on jo ihan liikaa säätelyä. Tämmöisellä direktiivillä yritetään tehdä tarkoituksellisesti asioista vaan vaikeampia. Joo, mä mielellään kommentoin tähän, koska tämähän on meidänkin korvaa aika tyypillinen väite. Ja tämä ei ole ehkä siitä kulmasta, että tämä sinänsä olisi huono asia, mutta koetaan, että tämmöiset hallinnolliset työt on niin kuin lisääntynyt tosi voimakkaasti. Ja varmaan tähän nyt on osa syynä se, että meillä on ollut tuoreena tai kohtuullisen tuoreena tämä GDPR, no nyt on tullut tulorekisteri ja kaiken maailman niin kuin uusia vaatimuksia, joita myös PK-kenttä joutuu noudattaa. Mutta sitten kuitenkin, jos mietitään sitä, että onko tässä tarkoitus tehdä asioista vaikeampia, niin on kuitenkin tutkimustietoa, joka kertoo sitä, että vihje on siis aivan ylivoimainen keino siihen, että erilaisia väärinkäytöksiä lähtee selviämään. No, toisaalta sit voidaan ajatella siinä vaakakupissa, että me on nähty julkisuudestakin isoja tapauksia, missä nämä ilmoittajat, jotka on tuonut epäkohdat tietoisuuteen, niin on joutunut ihan julmettujen ajojahtien kohteeksi. Ja tämä on itse asiassa se pihvi tämän direktiivin takana. Eli
kun tiedetään, että vihje on tehokas, niin on täysin perusteltua vaatia suojaa niille, jotka uskaltavat kertoa. Ja toisaalta sitten toki niin kuin tämmöinen tietynlainen vastarinta on ymmärrettävää, ja tämä voi olla aika vaikean tuntunen asia, mutta sitten toisaalta, jos organisaatiokulttuuri on viety jo siihen suuntaan, että sitä pyritään tekemään avoimemmaksi ja halutaan aidosti tietää, mitä siellä organisaatiossa tapahtuu, niin ei mun mielestä direktiivi sinänsä vaikeuta elämää enää kovinkaan paljon. Joo. Sehän validia kamaa. Toinen väite, mikä me ollaan tänne listattu, on tämän tyyppinen, kun että no, nämä tämmöiset ilmiantohommathan hoituu sitten ihan sähköpostilla, jos ei muka pysty tavallaan kasvotusten kertomaan. Joo, mä voin nappaa tämän, kun Tytti vastasi edelliseen. Eli tässä on mun mielestä hienosti yksi semmoinen compliance-rautarouva Mikaela Alberi kommentoi tätä asiaa, että tosi usein yrityksen johto esimerkiksi sanoo, että emme tarvita tämmöistä, kun meillä on niin hyvä kulttuuri täällä meidän firmassa. Mutta sitten tämä Mikaela kysyi, että ihan tämmöisen relevantin kysymyksen, että mistä sitten tiedätte? Että ei sitä ole tutkittu millään lailla, että onko se oikein se ilmapiiri niin hyvä, kun aina oletetaan, ja onko ihmisten helppo puhua niistä vaikeista asioista siellä työpaikalla. Eli tämä on niinku yksi semmoinen, tai niinku perustavanlaatuinen kommentti yleensä, mitä mekin kuullaan, että meillä ei ole tämmöiselle tarvetta, mutta usein on kuitenkin niin, että ja mitä esimerkiksi Nordic Business Ethics Surveyn kauttakin on tullut ilmi, että ihmiset näkee tosi paljon kaikenlaista epäeettistä toimintaa siellä työpaikalla, mutta sitten niistä ei niinku uskalleta kertoa. Ja tämän takia niin tämmöinen ilmoituskanavan hankkiminen, ja mikä nyt tulee sitten direktiivin kautta pakolliseksikin vähänkään suurempiin yhtiöihin, niin sen takia tämä on niinku erinomaisen hyvä asia. Ja sitten tässä on myöskin semmoinen ongelma, että me monesti, jos me pelataan vaikka meidän omaa elämääkin ja tilanteita, tai ollaan saatu toimia jopa esimies tehtävissäkin, niin meidän kannattaisi kysyä itseltämme, että ensinnäkin, että jos me ollaan itse huomattu jotain niin kuin väärin toimimista, niin kuinka helppo siihen on ensinnäkin puuttua? Tai sitten ollaanko me ylipäätänsä semmoisia ihmisiä, joille on helppo tulla kertomaan asioista? Tämä niin kuin yleensä sit onkin oikeastaan nämä on kriittiset kysymykset, mihin moni sit vastaa, että no itse asiassa, niin en mä ole itsekään niin kuin pystynyt avoimesti kertomaan, jos niin kuin huomaa jotain epäeettistä toimintaa. Eli tämä anonymiteetti, mikä tämän kanavan kautta nyt tulee, niin tämä on niin kuin hillittämän hyvä asia siinä mielessä, että nyt organisaatio on oikeasti aidosti mahdollista saada näitä vihjeitä tietoon, niin kuin Tytti tuossa mainitsikin, että se on kaikista niin kuin merkittävimmässä roolissa paljastamaan näitä väärinkäytöksiä. Ja mitä aikaisemmassa vaiheessa organisaatio saa näistä tietoa, niin niihin pystytään puuttumaan, kun ne on tuolla lehtien sivuilla. Kyllä. No, mites tämmöinen väite kuin, että kun sanotaan, että tämmöiset kantelukanavat, ne vaan pilaa yhteishengen ja työilmapiiri, että niiden tuloksena sitten ei ole muuta kuin tämmöistä kyräilyä ja että aletaan kytätä työkavereita. Joo, tätä mekin aina välillä kuullaan ja jotenkin ainakin me nähdään se asia niin, että tässähän niinku ratkaisuavaimet on kyllä siellä johdon omissa käsissä. Eli periaatteessahan sillä omalla tekemisellä ja viestinnällä niin voi tehdä hyvin selväksi sen, että mitä itse ajattelee näistä kanavista. Että tavallaan ilman johdon aitoa sitoutumista, niin tuskin kanava tulee olemaan kovin merkityksellinen sinne organisaatioon. Eli periaatteessa, että annetaanko niinku sellaista kuvaa, että tämä on hyvä ja sinänsä kunnioitettava asia, vai viedäänkö sillä omalla viestinnällä pohja pois siltä koko asialta. Ja toki voidaan siis myös sanottaa sitä, että ei tämmöisen uudistuksen tarkoituksena ole synnyttää mitään kyräilyn ja kyttäilyn kulttuuria, mutta tietyllä tavalla olisi tosi hyvä tuoda sitä tervettä viestiä sinne organisaatioihin, että väärinkäytöksiä tapahtuu ja niitä voi tapahtua myös omassa organisaatiossa.
Ja se syy, miksi tämä on niin kuin lisäreitti tällaisen esiin tuomiseen, on se, että organisaatio saa sen tiedon mahdollisimman ajoissa ja voi asianmukaisesti sen selvittää ja myös puuttua niihin epäkohtiin, jos sellaisia sitten havaitaan. Ja tietysti siis monet organisaatiot on kirjannut omat arvonsa. Niiden takana seistään toisaalla vahvemmin, toisaalla vähän heikommin. Mutta onhan tässä siis linkitys voimakkaasti myös tänne arvopuoleen. Ja ehkä vielä sit se, että kun nyt puhutaan taloudellisista väärinkäytöksistä, joiden kirjoha on hirveän laaja, niin kyllä tosi monissa organisaatioissa edelleen on se tilanne, että väärinkäytösriskit on jäänyt vähän ylipäätään sen tutkan ulkopuolelle. Sitä ei välttämättä ole huomioitu osana tämmöistä muuta riskiarviointia. Ja jotenkin uskotaan hyvin niin kuin vahvasti siihen, että väärinkäytöksiä kyllä tapahtuu muualla, mutta ei meillä. Että tavallaan tässä pitäisi ehkä siellä päättävissä asemissa myös vähän reivata sitä omaa käsitystä. Ja ehkä voi olla hyödyllistä tutustua niin kuin tämän aihealueen tietoon, koska tietyllä tavalla johto ottaa tosi vaarallisen riskin, jos ajattelee vaan, että meillä ei tapahdu väärinkäytöksiä. Et johto voi ajatella mieluummin, että meillä voi niitä tapahtua, mutta sitten me niihin puututaan. Eli siinähän on niin kuin hirveän iso ero noin ajatuksellisestikin, että kumpaa viestiä me niin kuin tuodaan. Joo. No, mites sitten, kun tavallaan, kun tämmöinen niin kuin aika yleinenkin näkökulma on tuolta muutamissakin yhteyksissä noussut, että nähdään, että tämmöisistä anonyymeistä kanavista tulee semmoisia ihmisten kiusaaviskanavia, että jos joku joutuu toisten silmätikuksi, niin sitä on sitten helppo sieltä niin kuin piilosta huudella. Mm. No joo, tämä täytyy sanoa, että kaikki, tai niin kuin suurin osa näistä organisaatioista, kenen kanssa mekin ollaan jo työskennelty, kenellä on kanava käytössä, niin tosi moni kommentoi sitä, että kanava on niin hiljainen, että tämmöinen niin kuin pelko siitä, että tänne tulee valtavasti sitten tämmöisiä niin kuin HR-liitännäisiä niin kuin asioita tai ihmiset raportoi siitä, että kun on kateellisia jollekin tai kokee siitä, että he ovat tulleet kaltoin kohdelluksi, niin se on ehkä semmoinen pelko, mikä on aika turha, näin niin kuin, jos jo katsotaan niin kuin taaksepäin niitä, kenellä tämä kanava on ollut käytössä. Ja sitten toisaalta, niin jos tämän tyyppisiä ilmoituksia sinne tulee, niin toisaalta sekin aika merkittävä tieto organisaatiolle, koska sitten se kertoo ehkä jostain muusta. Se kertoo ehkä siitä sitten, että siinä organisaatiossa kipuillaan jotain muita asioita ja ehkä se kulttuuri ei olekaan niin kauhean hyvä ja sitten siihen voidaan puuttua. Mutta mä sanoisin, että lähtökohtaisesti kun tämä kanava otetaan käyttöön, niin kaikista tärkeintä on se, että miten henkilöstö koulutetaan sen suhteen, että mitä sinne kanavaan niin kuin ilmoitetaan ja mitä sinne ei ilmoiteta. Eli tässä suhteessa niin kuin organisaation kannattaa miettiä sitä, että esimerkiksi kannattaisiko sparrata, koska tämä koulutus on tosiaan niin olennaisessa roolissa niin kuin alkuvaiheessa, niin me ehkä suositellaan semmoista, että sparraa jonkun ulkopuolisen asiantuntijan kanssa sitä, että mikä se koulutuksen sisältö voisi olla. Tai sitten ylipäätänsä pitäisikö se koko henkilökunnan koulutus ulkoistaa. Tai esimerkiksi osittain vaikka esimies portaaseen. Koska tässä se johdon esimerkki on todella korostunut, niin kuin Tytti mainitsikin. Ja tällä hetkellä sitten ehkä kun tämä keskustelu rajautuu tosi paljon näihin teknisiin ratkaisuihin ja ajatellaan vaan, että okei, nyt tarjotaan tämä kanava. Niin jotenkin tässä niin kuin, ja myöskin se, että ehkä mitä ollaan kuultu sitten taas monessa suunnasta, että odotetaan, että se nyt kansallinen lainsäädäntö tulee voimaan, että odotetaan. Niin tässä mielessä kolikon kääntöpuolella niin kuin vahvana on just tämä koulutuspuoli ja siihen valmistautuminen ja tiedottaminen henkilökunnalle. Juuri näistä edelleen mainitusta asioista, että mitä kanavaa ilmoitetaan ja mitä sinne ei ilmoiteta. Että näin. Sanoisin siis, että tämä väittämä ei ole tosi. Hyväksytään. Vastaus hyväksytään. Mutta mitä sitten, kun tämmöinen
kanava tulee pakolliseksi niin monessa paikassa, ja se on tuolta muutaman kertaan noussut hyvin semmoinen, niin kuin, miten se nyt sanoisi, epätoivoinen huokaus, että kuka nämäkin nyt sitten tutkii, kun näitä ilmoituksia rupeaa tulemaan. Niin tuohon on niin kuin tavallaan sisäänkirjoitettu se oletus, että kanava ihan niin kuin käy kuumana, että se on kuitenkin utopiaa hyvin monessa organisaatiossa. Et ihan niinku täyspäivätöitä tästä ei ehkä kellekään riitä noin niinku organisaation omiin hommiin, mutta sen takia ainakin mulla on hyvin vahva tunne siitä, että tähän tullaan käyttää ulkopuolisia apuja. Ei ole ehkä järkevää niinku hankkia tämän tyyppistä osaamista omaan taloon. Ja esimerkiksi me tehdään paljon sitä, että ollaan auttamassa organisaatioita, että onko tämän vihjeen pohjalta niinku mahdollista lähteä selvittämään asiaa tarkemmin. Onko se ylipäätään ehkä tarpeellista? Voidaan lähteä katsomaan sitäkin, että onko tämä niinku varten otettavan tuntunen ilmoitus ylipäätänsä. Ja toisaalta voidaan miettiä sitä vaihtoehtoa, että ilmoittajalta voidaan pyytää lisätietoja, jos se keskustelumahdollisuus on olemassa. Eli tämäkin nyt siis tietysti huomiona tässä kohtaa. Eli tämäkin täytyy olla sit mahdollista sen anonymiteetin puitteissa, eli sikäli ei voida soittaa ilmoittajalle, koska me emme tiedä, kuka hän on, ellei hän sitä itse halua kertoa. Mutta tosiaan siis se, että kyllä ulkopuolelta saa apuja, ja periaatteessa se on hirveän perusteltuakin, koska tietyllä tavalla se direktiivi luo painetta myös sille, että ne tutkinnat pitää asianmukaisesti suorittaa. Eli direktiivi suinkaan ei rajaudu vaan siihen kanavaan, vaan että mitä sitten tapahtuu sen jälkeen, mitkä on menettelytavat, joilla näitä asioita selvitetään. Ja kyllähän sitten niin kuin organisaatio itse täytyy miettiä se, että mitä me oikeasti tehdään, kun sinne kilahtaa ilmoitus. Eli kuka sitä kanavaa ylläpitää, kuka ottaa ne vastaan. No, hyvin tyypillistä on, että se on compliance-osastolla, jos sellainen on, pienemmissä tietenkään ei, tai sitten lakipuolella tai talousosastolla. Tai sitten voidaan ottaa myös kokonaan ulkopuolinen partti, joka tekee se ensimmäisen arvion. Mutta niin kuin yleisesti hyvä on se, että tässä kohtaa esimerkiksi sitä käsittelee useampi henkilö, esimerkiksi 2 tai 3, jotta ei tule vaaraa, että se jää niin kuin tietyllä tavalla yhden silmäparin varaan. Ja toki sitten on syytä niin kuin kirjata se, mitä päätöksiä tämän tutkinnan osaltakin tehdään, koska nämä voi olla myöhemmin arvioinnin kohteena. Eli sen takia niin kuin, paitsi se tekninen kanava, niin täytyy miettiä myös prosessi siihen tutkintaan. Aivan. No, miten sen tavallaan jatkona tuommoisesta sitten, kun elämme tässä niin kuin aina resurssirajatussa todellisuudessa, kun tämmöinen vastaus kuuluu tuolta, no, että tämmöinen whistleblowing ilmoituskanava, tai miksi sitä ikinä kutsutaankaan käytännössä, niin sehän on kuitenkin pelkkä uusi kuluerä, joka ei tuota mitään. Tämä itse asiassa voi tuottaa paljonkin hyveitä organisaatiolle. Ihan jos katsotaan itse asiassa tuonne maailmalle, niin jos ajatellaan, että organisaatio toimisi kansainvälisessä kentässä, niin ihan jo, että jos, koska Yhdysvallat on toiminut tässä ehkä semmoisen näiden väärinkäytösten niin kuin, tai tämmöisessä niin kuin sanktioimisessa niin, tai tuomitsemisessa niin semmoisena maailman poliisina, niin jos ajatellaan nyt jotain tämmöistä kansainvälistä organisaatiota, jossa sitten niin kävisi ilmi, että joku tämmöinen väärinkäytös on tapahtunut, niin ne sakot, mitkä sitten voi koitua, on ihan merkittävästi suuremmat kuin se, että organisaatio olisi tiennyt tästä jo itse etukäteen ja pystynyt niin kuin, raportoimaan siitä tilanteesta itse, puuttumaan siihen tilanteeseen ajoissa ja tekemään korjaavat toimenpiteet. Toinen, mikä on myös semmoinen vähän niin kuin tietystikin avoin hintalappu on sille, että mitä sitten, jos tämmöistä kanavaa, joka on kunnolla implementoitu ja organisaatiossa ei tiedetä, henkilökunta ei tiedä, että mistä semmoinen edes löytyy ja miten sinne pääsee anonyymi-ilmoituksen tekemään. No siinä vaiheessa sitten työntekijällähän on mahdollisuus itse asiassa ilmoittaa tämmöiseen kansalliseen ilmoituskanavaan, mikä on viranomaisen järjestämä. Ja sitten jos sieltäkään kautta ei saa ääntänsä kuuluville, niin tämä
tämä ilmoittaja voi mennä ihan suoraan median pariin. Eli paljonko siitä maineriskistä sitten koituukaan sitä hintalappua, niin se on myös ihan hyvä kysymys. Ja se voi olla kallis keikka se, että nyt esimerkiksi nimeltä mainitsematon terapiapalveluita tarjoava organisaatio, niin käsityksen mukaan on nyt konkurssimenettelyssä, jos en ihan väärin muista, kun tuli tämmöinen pienoinen mainehaitta. Eli tämä on hyvin merkittävä niin kuin tältä näkökannalta. Ja sitten toinen on vielä se, että nyt jos melkein menee organisaation kuin organisaation sivulle, niin me niin kuin hyvin vahvasti tänä päivänä korostetaan meidän arvoja. Me ollaan reiluja, me ollaan vastuullisia, yhdenvertaisia ja jopa edelläkävijöitä. Mutta sitten jos niin kuin kuljetaan näiden arvojen mukaisesti ja yksi niin kuin mikä niin kuin monella, vaikka nyt reiluuden kautta tai sen, että työntekijät voi hyvin, niin se on yleensä aika sellainen perustavanlaatuinen arvo. Niin miten sille lasketaan sitä hintaa? Eli mä sanoisin, että tämä tämmöinen ilmoituskanava menee niin kuin tämmöiseen niin kuin ihan arvokeskustelunkin piiriin. Se ei niin kuin, sen kanavan vaikutus ei näy heti suoraan siellä viivan alla. Mutta ja jos ajatellaan vaikka hiilidioksidipäästöjä, niiden vähentäminen niin kuin lyhyellä aikavälillä niin kuin kasvattaa kuluja, mutta sitten uskotaan siihen, että pidemmällä aikavälillä niin se muutos on kannattava. Ja pahimmillaan, niin jos sitä ei tehdä, niin se voi suistaa jopa ulos siitä koko kilpailukentästä tai markkinasta. Eli kyllä tämä ehdottomasti, vaikka tätä on vaikea yksilöidä, että no mitä tästä hyödytään euromääräisesti, niin on itse asiassa tärkeämpää ajatella, että jos me ei toteuteta tätä tai oteta tätä käyttöön ja implementoida huolellisesti, niin paljon meille voi tulla tästä kustannuksia vielä enemmän. Eli se olisi ehkä niin kuin tässä relevantimpi kysymys. Ja tähän mä lisäisin vielä sen, että vielä viitaten tähän Nordic Business Ethics Surveyin, niin suurin osa ihmisistä kuitenkin haluaa toimia organisaatiossa, jossa toimitaan oikein. Eli tietyllä tavalla täytyy niin kuin miettiä, että ketä sä palvelet. Et mä ajattelen, että tämmöinen kanava, joka asianmukaisesti lanseerataan, kerrotaan sen käyttötarkoituksista, niin parhaillaanhan se vahvistaa myös ihmisten uskoa siihen, että täällä halutaan huomata epäkohdat ja niihin halutaan aidosti puuttua. Mutta pakko vielä nostaa tähän semmoinenkin, mitä huomasin tämän päivän Hesarista, että tänä päivänä esimiehet kaipaavat eniten tukea siihen, että asioihin voidaan puuttua. Eli kyllä tässä on niinku, mun mielestä nämä kaikki linkittyy yhteen. Tämä on tietyllä tavalla myös organisaatiolta rohkeutta osoittaa sitä, että me emme hyväksy niin kuin menettelyä, joka on meidän omien säännösten tai toimintatapojen vastaista. Aivan. No, kun eletään tässä nyt vielä semmoista aikaa, että niin tämä ilmoituskanava ei ole vielä ainakaan ymmärtääkseni lain mukaan pakollinen organisaatiossa, niin vielä on kuullut semmoisia kohtalaisen paljonkin tämmöisiä näkökulmia, jotka menee vähän siihen tapaan, että no eihän tämmöiseen whistleblowing-kanavan kanssa nyt kiirehtimään kannata ruveta, että jos tehdään vasta sitten kun on pakko, niin eihän sinä mitään häviäkään. Kyllä monta asiaa voi tehdä vasta kun on pakko. Sehän on ihan yksi niin kuin valinta siinä missä muutkin, mutta ehkä mä itse mietin sitä, että mikä on se viesti, mitä siitä välittyy, että me reagoimme vasta kun on ihan pakko. Elikkä, ja varmasti siis tulee olemaan niin, että esimerkiksi vaatimus tämmöisen kanavan käytössä olosta, niin tulee jatkossa ehdoksi esimerkiksi näihin julkisiin kilpailutuksiin, että sä pääset osallistumaan hankintoihin. Eli on tässä niin kuin monta paikkaa, mihin tämä vaikuttaa. Et ehkä niin kuin itse jotenkin lähtisin siitä, että varsinkin jos arvona on niin kuin edelläkävijyys ja rohkeus ja vastuullisuus ja reiluus, niin jotenkin on vaikea nähdä, että tämä olisi niiden kanssa hirveän ristiriitaista, että tätä vietäisiin oikeasti eteenpäin. Ja aivan. Onhan tässä sitten semmoinenkin, siis mä en itse usko niin kuin pelotteluun, mutta kyllä meillä täällä organisaatioissa tapahtuu väärinkäytöksiä ja niitä viedään eteenpäin, niistä tulee tuomioita.
Ja sitten yleensä seuraavaksi mietitään sit sitä johdon omaa vastuuta ja sitten mietitään myös sitä, että esimerkiksi yhteisösakko on mahdollinen tuomita sillä perusteella, että ei ole noudatettu vaadittavaa huolellisuutta ja varovaisuutta rikoksen ehkäisemiseksi. Niin mä näkisin, että tässä kohtaa niin kun, tämähän on aika selvä tämmöinen toimiminen tai toimimattomuus. Ja tämä on kuitenkin mun mielestä myös huolellisuutta siinä, että pyritään, niin kun, pyritään löytämään ne mahdolliset väärinkäytökset. Ja ehkä vielä se, että toki niin kuin monet tässäkin keskustelussa ilmi tulleet väittämät, niin ne on kyllä vältettävissä sillä, että näitä asioita koulutetaan ja tiedotetaan huolellisesti organisaatiossa jo ennen sitä kanavan käyttöönottoa. Ja kyllä mä niin kuin ajattelisin, että okei, vaikka tässä on sit siirtymäaikaa, niin kyllä ajoissa kannattaa aloittaa, että ehkä tämä ei ole semmoinen asia, mikä kannattaa tehdä niin sanotusti juosten kusten. Ehdottomasti. Joo, siinähän aika pitkälti alkoi ollakin nämä meidän täällä kerratut väitteet. Tuohon loppuun vielä mä tuun näyttämään sitten pikkusen kertomaan, mikä Graniten ratkaisu tähän whistleblowing-asiaan on ja kertomaan meidän tulevista webinaareista, mutta olisiko teillä Twendalaisilla vielä, pystyisittekö jotenkin summaamaan tätä käymämme keskustelua? No, mä sanoisin tähän, että nämä monet väittämät, mitä tässä oli, niin mä sanoisin, että nämä aika turhia pelkoja ja tätä kannattaisi nimenomaan tervehtiä ilolla ja lämmöllä tätä direktiiviä, vaikka se toki vähän työtä organisaatiossa aiheuttaakin, mutta ihmiset näkee ihan valtavasti asioita, että tämä on niin kuin ihan niin kuin pohjoismaisen tutkimuksenkin tulos tuolta Nordic Business Ethics Surveyn kautta, että ja niin kuin työntekijät, jotka voi hyvin, ne on myös paljon tuottavampia ja yleensä työntekijä voi hyvin, kun se pystyy työpaikallaankin elämään semmoista arvojensa mukaista elämää. Ja sitten jos näin ei ole, niin on tärkeää, että on reitti, mitä kautta voi kertoa, että ehkä tai niistä näkemistä ja havaitsemista asioista. Että tässä on hyvä muistaa, että tietenkään tämä kanava ei ole sitten se ainoa reitti, että tietysti on hienoa, että jos on avoin keskustelukulttuuri ja niin kuin organisaatiossa ja muitakin kanavia käytössä, mutta ainakin tämä anonyymius, niin pitäisi antaa semmoista suojaa kaikille niille henkilöille, että asioista voi puhua. Ja organisaation kannalta tämä tuo paljon hyviä asioita nimenomaan siinä, että tämän mainehallinnan kannalta pystytään etukäteen saamaan johdossa tietoa siitä, että mitkä on kriittisiä asioita, mihin pitää puuttua. Ja sitten ihan jo väärinkäytöstenkin kannalta, että jo, mitä aiemmin saadaan tieto siitä, että on esimerkiksi riski, että jollain olisi mahdollisuus vaikka kavaltaa rahaa, niin sitten jos tämmöinen tilanne pääsisikin jatkumaan pitkään, eikä sitä tietoa olla saatu, niin näin voi olla tosissaan niin isoja hintalappuja organisaatioille. Eli kyllä kaikki organisaatiot haluaa saada tämmöistä tietoa, mä väittäisin näin. Että ei muuta kuin vaan nyt tarmolla tähän kaikkien tuttava, että tämä on hyvä juttu. Saanko lisätä vielä sen verran, että toki näissä sitten tosi useasti itse asiassa täältä niin kuin paistaa läpi sitten se, että tämä ilmoittaja on jotenkin, niin kuin, se on jotenkin vääränlainen. Eli tietyllä tavalla katsotaan, että sinne just tulee jotain kiusaamisväitteitä tai nostetaan ihan jonninjoutavia juttuja. Mutta esimerkiksi nyt tuli tosi hyvä dokumentti, se on ruotsiksi kylläkin, mutta Uppdrag granskning, taisi tulla pari viikkoa sitten. Siinä oli puhumassa 4 henkilöä, jotka oli julkiselta puolelta nostaneet niin kuin epäkohdat esiin, ei anonyymisti, vaan omalla nimellään. Ja he olivat kaikki joutuneet ajojahdin kohteeksi. He olivat henkisiä raunioita. Ja silti kun heiltä kysyttiin, että tekisittekö te tämän saman uudestaan, niin he vastasivat kaikki, että kyllä tekisin. Eli monesti ilmoittaja on se, joka oikeasti on kiinnostunut siitä, että organisaation tietoon tuodaan niitä mahdollisia riskejä tai epäkohtia. Ja samaan aikaan siellä talossa voi olla tosi monta muuta, jotka myös tietää, mutta eivät ole tarpeeksi kiinnostuneita välittääkseen. Eli myös se, että tämmöisen niin kuin
se ymmärrys taustalle, että se ilmoituksen tekeminen voi olla tosi vaikeaa, varsinkin jos sä ymmärrät, että kyse on tosi vakavasta asiasta, vaikka jos sä näet, että täällä vaikuttaa siltä, että täällä pestää rahaa, niin sä ymmärrät jo, että pahimmillaan sä riskeeraat tässä niin kuin myös oman terveytesi ja hyvinvointisi. Ja silti joku ilmoittaa. Eli ehkä se, että siis usein tämmöinen ilmoittaja kuitenkin ajaa organisaation etua. Se on niin kuin hyvä muistaa. Jes, kiitos Tytti ja Viivi. No, siinähän sitä tulikin ihan tuutin täydeltä tietoa väärinkäytösilmoituksista ja whistleblowingista. Mutta kuten jo lupailin tuossa aiemmin, niin tähän loppui ihan nopeasti muutama sana siitä, mitä Granitella on tähän whistleblowing-tilanteeseen tarjota. Eli kun tämä direktiivi nyt sitten tulee pakolliseksi kaikissa yli 50 henkilön tai 10 miljoonan liikevaihdon organisaatioissa, yrityksissä, 10 000 hengen kunnissa ja kaupungeissa sekä rahapesun lain piiriin kuuluvissa toiminnoissa, niin nämä direktiivin vaatimukset täyttävä GDPR-mukainen ja säännöllisesti auditoitu ilmoituskanava työkalu löytyy täältä Graniten valikoimista nimellä Granite Whistleblow. Sen avulla luo anonyymin ilmoituskanava väärinkäytösilmoituksien tekemiseen, kerää tietoa toiminnan vaikutuksista ja osoittaa sitten tätä vaatimusten mukaisuuden automaattisen raportoinnin avulla. Granitehän on tehnyt tietoturvallista kotimaista softaa jo 15 vuotta ja meihin luottaa niin yksityisen kuin julkisenkin sektorin toimintakriittiset tahot. Jos sä haluaisit kuulla lisää Graniten whistleblowing työkalusta, niin se ensimmäinen osoite on toi granite.fi/whistleblow linkki chatissa. Tai jos sitten haluat jutella ihan ihmisen kanssa tästä aiheesta, niin, tai siitä mikä olisi teille paras lähestymistapa, niin tähän whistleblowing-asiaan, niin aina voi sitten varata myös pienen juttutuokio meidän avoimesta kalenterista. Siihenkin linkkiä chatissa ihan näillä näppäimillä. Ja sitten vähän siitä, mitä Graniten webinaareissa on tulossa jatkossa. Tuolla ensi kuussa me jatketaan käytännönläheisen riskienhallinnan maailmassa ajankohtaisilla aiheilla ja puhutaan hieman siitä, mitä uusia oppeja ja näkökulmia systemaattinen riskienhallinta voi tuoda ja onkin tuonut näin jatkuvissa poikkeusolosuhteissa. Nämä on hyvin suosittuja nämä webinaarit ja paikkoja on rajoitetusti, niin kannattaa ilmoittautua mukaan esimerkiksi nyt kun on linkkiä tarjolla pop-up-ikkunassa. Toki se linkki löytää luoksenne vielä automaattisesti webinaaritallenteen mukanakin, eli jos sitä ei kuulu, niin kannattaa kiikaroida ihmeessä noi roskapostit ja spämmifiltterit. Omasta puolestani kiittelen kaikkia osallistujia ja mukaan ilmoittautuneita ja toivotan erittäin turvallista jatkoa. Keskustelu jatkuu tuolla chatissa vielä kotvan, jos on sattunut tässä välissä heräämään kysymyksiä tai on muuta asiaa kommentoitavaksi. Se on moro!